ja Ari-Pekka Liukkonen siis radalla 3. Isä Pekka Liukkonen muistetaan lentopallosta Pieksämäen Namikan mestarijoukkueesta, ja nyt on sitten poika jälleen 5. kertaa peräkkäin 50 vapaalla EM-radalla pitkällä radalla EM-kisoissa finaalissa taistelemassa. Siitä miehet altaaseen. Liukkosen lähtö on hyvän näköinen. Kolumeijev radalla 4, Manadu radalla 5 ja Liukkonen radalla 3. Totta kai myöskin Tom de Boer, joka pystyy hollantilaisena 30-kymppisenä nousemaan Euroopan huipulle. Tämä rintama on tasainen. 1 altaan mitta tarvitaan. Liukkonen on rintamassa mukana. Taistelee jopa Euroopan mestaruudesta. Pistelee kovaa. Rata 6. Sieltä tulee de Boer kovaa, mutta Liukkonen ottaa Euroopan mestaruuden. Kyllä! Ari-Pekka Liukkonen tempaisee uransa kovimman saavutuksen, ja tämä on sykähdyttävä suomalainen urheiluhetki pitkästä aikaa. Suomalaisuimari on ykkönen ja Liukkonen on voittanut kaikki vaivansa, selkävaivansa, sairastelunsa, ja pyyhkäisee Euroopan mestaruuteen 21.61 ajallaan. Ari-Pekka Liukkonen pesee Benjamin Braudin, hallitsevan mestarin Kolojemejevin, välierien ykkösen Tom de Boerin, alkuerien ykkösen olympiavoittaja Florent Manadoun, ja Liukkonen saavuttaa suomalaiselle uinnille EM-kisoissa pitkällä radalla 11 Euroopan mestaruuden. Jani Sievisen 5 kultaa, Antti Kasvion 2 kultaa, Jere Hordin 2 kultaa. Ne saavat jatkoa. Liukkonen on Euroopan mestari!